Nauvo. Ajelin katselemaan Turunmaan saaristoa taas vähän tarkemmin. Nyt tullaan Kirjalansalmen silta työmaalle. Eli vanhaiselta ollaan poistamassa käytöstä. Ja se korvataan uudella, jota nyt sitten tällä hetkellä kaiken aikaa rakennetaan. Tämä vanha silta on kuulemma niin huonossa kunnossa, että ei tiedä koska se romahtaa. Että toivotaan nyt, että se tällä kertaa vielä kestää, että päästään yli tuosta. Elikkä siellä näkyy tämä riippusilta, joka on kaiketi Suomen pisin riippusilta. Ja siellä näkyy tuossa nosturisysteemi, ettei vähän uutta siltaakin on oikeastaan aika pitkällekin on tehty, että tässä on nopeusrajoituksekin kaiken lisäksi tässä sillalla 30 nopeusrajoitus, että ei tämä liikkuisi enää tämä silta hirveästi, kun tästä ajetaan. Tässä on nyt raskalla kalustolla ollut sitten sellaista, ne pääsevät joskus, en tiedä milloin pääsevät ja pääseekö yksi auto, raskas auto kerrallaan vai kuinka se menee, mutta joka tapauksessa niin melkoista operaatiota tässä nyt ollaan tekemässä. Ja tuossa nyt näkyy vasemmalla tätä uutta siltaa, sitäkin on tuossa siellä nyt ilmeisesti kantta ollaan tekemässä, koska se on uputettu toi yläpuoli. Tämä oli siis tämän Kirjalansalmen silta ja sen työmaa. Täällä on siis todellakin näitä liikennejärjestelyitä todella paljon, että katsotaan nyt. Joo, eipä tässä nyt sitten. Eipä tässä nyt sitten sen kummempi, ja tämä oli tässä. Jaha, ja seuraava erikoistapaus tässä nyt sitten on, kun tulemme tässä lossille. Nyt onkin sitten vähän tämmönen idempi välitiedossa. Elikkä tämä ovi ainakin joskus täällä saaristossa pisin väli, jonka lossilla ylitettiin. Ja kai se on sitä vieläkin, koska eihän näitä nyt ainakaan uusia ole sen enempää sitten perustettu näitä lossia. Päinvastoin niitä on vähennetty. Ja tässähän nyt sieltä saapuu juurikin sopivasti lossirantaan. Elikkä pääsemme tästä suht mukavasti lossille. Joo, piti lähteä nyt tänne Nauvoon sitten ajelemaan, kun viimeksi kun sitä videoa tein, niin olin siellä hangassa, mistä yhteisolut tulee Nauvoon, niin sieltä en päässyt yli, kun oli niin valtavasti porukkaa, että en viittinyt jäädä odottamaan, niin piti nyt lähteä sitten ihan maantietä pitkin tänne Nauvoon. Ja tämä on valtava idyllinen paikka, se Nauvon keskusta siinä ja siellä on kyllä kaikki mahdolliset palvelut olemassa, että ajattelin siinä viipyä pari päivääkin ihan jopa.
siellä on hyvä ravintola, se Leskaale. Se, tosin se hintataso on kyllä noussut valtavasti, että katsotaan nyt minkä hintasta on, että jos vielä Nauvosta jatkaa Korppoosen, niin siellä on toinen hyvä ravintola, mikä hintataso on huomattavasti edullisempi. Että jos sinne asti sitten ajelis vielä, en osaa sanoa. No nyt kumminkin nähdään sitten tuossa, mikä se on se tilanne täällä Nauvossa, niin sittenpähän sekin selviää. No niin, ja tuolta nyt sitten Nauvon puolelta tullaan tänne Mantereen puolelle. Se ei siinä nyt hirveästi ole näin aamutuimaa liikennettä. Että kello on nyt 20:09 aamulla. Mä lähdin näin ajoissa juuri sen takia, että ei täällä olisi ihan mikään valtava liikenne, vaikka en mä nyt usko, nyt on jo elokuu. Tätä on mitä enää hirvittävää liikennettä on. Ja nyt kun on pyhäpäivä, niin se liikenne on lähinnäkin tuolta Nauvosta poispäin, koska mökkiasukkaat tulevat pois mökiltä ja maanantaiksi töihin ja sitä rataa. Nyt päästään kumminkin lossille ja pääsemme sitten niinku ylittämään tätä joo ja mihinkäs nyt meitä ajattaa sitten vasempaan reunaan. Niinkö? Joo, tuolla noin valot vilkuttaa, se näyttää nelosen alueet. Tämä on neloskaista sitten. Altera on näköjään lautan nimi. Ja tässä on paljon aurinkopaneeleita. Näyttää, tämä on hybridilautta. Eli enpähän ole aikaisemmin tälläkään matkustanut, mutta kerta se on ensimmäinenkin. Joo, ei tässä mitään. Mä eteltäisin enempää näin reunoja yli. Maisemiakin täällä ollaan melkoisesti purkissa, niin mä sammuttelen nämä nauhoitukset nyt. Onpahan muuten todella äänetöntä menoa tämä etelä hybridillä. Mennään nyt sähköllä sitten ilmeisesti kaiken aikaa, kun ei tässä kuulu niin oikein mitään. Tätä on vähän niin kuin aavemaista tämä homma, kun tämä liikkuu, mutta ei oikein mitään ääntä kuulu. Että hienoja vehkeitä nämä nykyään on, että kyllä se aikaisemmin se dieselijyrinä aina kuuluu hyvin, kun oltiin liikenteessä, mutta nyt on kyllä niin äänetöntä menoa, että tässä oikein hämmästelee. Tuntuu hassulta, kun liikkuu, eikä paljon ääntä kuulu. Mutta nyt ollaan sitten kumminkin tulossa Nauvonpuoleisen rantaan ja sittenpähän taas ajellaan vaan Nauvon keskustan kohti, että eipä tässä juurikaan muuta sen kummempaa, että tämä oli tässä. No niin, nyt me saavumme sitten Nauvoon ja katsotaan nyt sitten, että miten paljon täällä on porukkaa nyt. En usko, että on enää kovastikaan paljon, että pitäisi kyllä ihan hyvin tästä järjestyä paikka.
oiskaan hävinnyt. Mutta tässä nyt sit ollaan, joo, tää on Auvon keskusta tai kirkon kylä, mikähän nyt sit on parempi nimi, mutta tossa on toi vasemmalla on toi sale kumminkin, niin ja on siinä se Alkon tuota noin niin logokin, että kyllä se täällä vielä on. Joo, nyt ei muuta kuin ihmettelemään tonne, että mihinkähän tässä nyt sitten asetutaan. Tuossa ainakin on matkailuautoja, mutta en mä nyt siihen halua jäädä. Tiedän, että täällä on parempiakin paikkoja. Tuossa olisi 8 tunnin paikkaa, mutta sekään ei ole oikein hyvä. Hyvä, että täällä pitäisi olla. Jos ei näytä, sitä on nyt jo jossakin vaiheessa sitten kielletty tänne parkkeeraamista ja jäämistä. Katsotaan nyt. Ei täällä ainakaan mun mielestäni näy mitään kieltomerkkejä missään. Ihan on niin kuin ennenkin, että ei ole mitään kielletty sen enempää. Mä luulen, että tässä on paikka kyllä nyt sitten, mihin tässä nyt sitten asetutaan. Joo. Tämä on se paikka nyt. Tähän mä nyt asetun.